Joo. Sairauslukuisia vaikutuksia, että saavat. Ja sä saat kirjoittaa sinne nimestä. Ja pidetään tässä tapauksessa. Mikä se teidän nimi on? Rafael. Rafael. Hänellä on sellainen kutsuminen. Tekee muuta. Sulla on kosti. Mulla on aina kosti. Ei, vaan että ne vaan halutaan ihan minkä tahansa kokoista paitaa, koska jotkut miehet haluaa hyvinkin hoikkia, ne voi haluta semmoisen jättipaidan. Joo, niin kuin tämä mun siskon tyttö haluaa sen ison, koska hän on ja se on mies. Joo, aivan, että jotkut haluaa jotkut taas, vaikka ne olisi aika isoja, ne halutaan ihan keinoja. Ja sitten ottaa yhden. Se oli edellisen